rotta istui niinku takapuolella ja ruvesi pesemään kiveksiä. Mutta sitten pippeli tuli ulos, jalan nousiva niinku pysty, vähän liikkuva, ja se otti sen pippeli suuhun ja ruvesi sitä imemään. Se imee ja jalat liikkuva niin nopeasti, niinku, ja sitten kävi äkki hän niinku kuolijaksi pitkäksi. Sitten mä ymmärsin, että tämä oli itsetyytytystä ja rotta sai orgasmi.